ilmastokriisi on semmoinen, mikä näkyy niin kuin monesti vastaanotolla, että monet nuoret on tosi huolestuneet. Mitä me vanhemmat voidaan tehdä, niin on jotenkin niin kuin sanoa, että sä nyt kuvittelet vaan, tai onhan sulla niitä kavereita. Vanhempana tehdä virheitä, jos kysyy omalta nuorelta seksuaalisuudesta. Ulkonäköön tai kehoon tai painoon. Voi taivas puhetta nuoresta. Podcast-sarja sisältää nuorten vanhemmille tarkoitettuja asiantuntijoiden haastatteluja 8 eri aiheesta liittyen nuorten mielenterveyden haasteisiin. Tässä tulee tämmöinen kaukuvie esitys, mutta tämä on sitä realiteettia, että huumeiden hankkiminen on nykyään hirvittävän helppoa. Sarja on tehty reaktiona nuorten lisääntyneisiin mielenterveyden haasteisiin. Sekä nuorten että heidän perheidensä on vaikea löytää näihin kysymyksiin apua. Ylitse vellovasta laihduttamisesta, niin semmoisen ja siitä puhumiseen, niin sen voisi ehkä unohtaa kaikissa perheissä. Et enemmän. Toivomme, että sarja voi rohkaista jokaisen nuoren vanhempaa tukemaan omaa nuortaan mielenterveyden haasteissa sekä ehkä keskustelemaan näistä kysymyksistä yhdessä. Meidän kokemusasiantuntijanuoret just nosti sitä esille, että ei teidän aikuisten tarvitse tehdä ihmettä, että käyttäytykää ihan niin kuin me nuoretkin oltaisiin ihmisiä, niin kyllä se siitä jotenkin tavallaan niin kuin näytetään mallia, niin kuin luotetaan ja väliin.